Joo, semmoista taas tänään. Mitä jos joku valtio, määrittelemätön valtio, määräisi ihmisille kävelyveron, niin siitähän valtio saisi hyvin tuloja, kun yhteiskunnassa on muutenkin näitä järkeviä veroja, niin kun ihmisten on pakko kävellä, niin. Ja sitten roskaamisvero olisi tosi hyvä, kun sitä tapahtuu niin paljon. Ja koirankakkavero, että palkkaisi vaikka työttömiä, mitä niitä oli korkeakoulutettuja ja muita joutilaita, niin niitä laitettaisiin. Joka taloyhtiössä olisi yksi määrätty semmoinen henkilö, että jos ei koirankakkaa nosteta, niin siitä rapsahtaisi vaikka 50 euroa sakkoa. Niin saisi vähän valtio vähän tuloja. Loppuisi roskaaminen ja olisi ihmisille tekemistä.